Ja katsotaan. Leevi tulee sieltä reilusti takaa. Lähtökiihdytys on ainakin vakuuttava. Vie, että tullaan seuraten ja ollaan maalissa. Näin. Tosi hyvin ja sieltä reilusti linjan takaa. Ja katsotaan, miten Elviira suoriutuu. Elviira suoriutuu tosi hyvin. Ja sieltä on pätkis tulossa ankkurina. Vielä vähän kutsu vaan. Noin. Sieltä löytyy. Mutta nyt on Mojon vuoro. Noin, ja Mojo ajoi kyllä hienosti loppuun. Nita oli siellä vuorossa, vähän pätkii tää mikki. Tulee hiukan tänne päin, niin se naru pääsee siitä sivusta. Siellä tehtiin tommonen pieni koukkaus. Noin. Hyvä suoritus. Ja Ella on sieltä tulossa jo. Ella ei odottele mitään eikä ketään, vaan Ella tulee maaliin. Komeesti. Kovat on menuhallut ihkulla kyllä. Viehe on liikkeellä. Ja komeesti sieltä. Siellä löyli joku mielenkiintoinen juttu. Noin. Ja sitten vähän tänne päin. Nyt se löytyi se viehäkin sit loppujen lopuksi ja ihkulle saadaan ajaksi sitten tämmönen